lukijalleni. En ole kirjailija isänmaan kohtalon hetkissä. Olen halunnut kertoa lukijoilleni muistinvaraisesti omista retkistäni sotiemme talvisota, jatkosota, lapinsota ajoilta. En ole koskaan tehnyt muistiinpanoja näiltä ajoilta, joten kaikki asiat eivät saatolla olla niin kuin kerron. Se suotakoon minulle anteeksi. Onhan kertomistani ajoista kulunut jo yli 50 vuotta. Mikä sai minut muistelemaan ja kirjoittamaan paperille? Alkusysäyksen antoivat lapseni, etupäässä tyttäreni Kai ja Vesalan monet pyynnöt laittaa paperille, missä olen toiminut ja mitä olen tehnyt sotien aikana. Pyyntö johtuu siitä, että olen näistä asioista paljon kertonut. Torjuin pyynnön useiden vuosien ajan. Noin kaksi vuotta sitten ryhdyin ensin salaa kirjoittamaan muistoja kirjoituspöytäni laatikkoon. Kun sain ajatukseni paperille, päätin julkaista kirjoitukseni. Kiitän lämpimästi tytärtäni kaikesta kirjoitukseen liittyvästä avusta. Omistan tämän teoksen perheelleni, vaimolleni ja lapsilleni. Toivon, että kaikista vajavaisuuksista huolimatta teoksesta käy ilmi pääpiirteen toimintani sotiemme aikana. Korjalla, ensimmäinen päivä joulukuuta 1996, Pekka Kaskiaho. Joitakin muistoja lapsuuteni ajoilta. Armas Bekka Gustafsson vuodesta 1935 Kaskiaho. Syntynyt Heinäveden kunnan Vihtarin kylässä Paavo Pesosen savusaunassa 14.1.1917. Isä Herman Gustafsson kuoli 1920-luvun lopulla Savorannan kunnan Vaarassa Savotta-kortteerissa umpisuolen tulehdukseen. Äiti, Olga Gustafsson, nykyisin Räisänen, omaa sukua Siitonen. Syntynyt Savonrannan kunnan Laamalan kylässä, kuoli Heineveden sairaalassa 1959. Perheeseemme syntyi neljä lasta. Tyyne kuoli 30-luvulla lavantautiin. Armas Pekka, Katri Mirjami, kuoli muutaman kuukauden ikäisenä Vihtarin kylän Saviniemessä. Sallisen talossa ja Kauko Olavi kuoli 1953 Hennalassa sotasairaalassa. Olen siis sisarussarjan ainoa elossa oleva henkilö. Isäni kuoleman aikaan perheemme asui Heinäveden kunnan Vihtarin kylässä Erosen talossa. Asuntona oli Erosen talon aitasta tehty noin kolme kertaa kolme, eli 94 neliömetriinen. Huoneessa asui viisihenkinen perhe. Isä oli sairaaloinen. Todennäköisesti häntä vaivasi umpisuoli. Muista, kuinka hän ollessaan viikonvaihteessa kotona oksenteli kovasti. Kuitenkin sairaudestaan huolimatta isä joutui metsätöölle elättämään perheensä. Toimeentulo oli hyvin niukkaa. Isämme oli metsätöissä edellä mainitussa Tetrivaaran kylässä. Siellä hän sai kohtauksen. Umpisuoli puhkesi. Ennen kuin hänet ehdittiin viedä lääkäriin, hän kuoli. Viimeiset sanat, jotka isäni oli lausunut. Rakas Olka, älä liikuta minua enää. Viesti isän kuolemasta tuotiin kotiimme. Uutinen oli ikävä meille kaikille, ennen kaikkea äidille. Siskoni Tyyne oli kansakoulussa Vihtarin kylässä. Hänet haettiin kotiin. Muistan, kuinka äiti ja sisären itkivät isän kuolemaa. Minä ja velini Kauko emme ymmärtäneet tilanteen vakavuutta. Perheelle ei jäänyt mitään, ei rahaa, ei ruokaa. Isä haudattiin Heinävenen kunnan parkintauksen hautausmaahan. En ollut mukana hautajaisissa. Luultavasti äidellä ei ollut varaa viedä lapsia isän haudalle. Entäpä tästä eteenpäin? Surkeaa kerrottavaa. Kunta puuttui perheemme asioihin. Minun kohtalokseni tullut lähteä kuusivuotiaana kotoa. Minut vietiin hoitoon huutolaiseksi. Heinäveden kunnan Savikummun kylässä sijaitsevaan Pekka Kotilaisen taloon. Siellä olin 18-vuotiaaksi saakka. Kansakoulun kävin savikummun supistetussa kansakoulussa. Enempää. En halua kertoa. Sotaajat. Talvisota ja siihen liittyvä YH-aika. Jo vuoden 1938 aikana alkoivat Suomen ja Neuvostoliiton suhteet kiristyä. Neuvostoliiton johtajien mielestä Leningradin turvallisuus oli vaarassa Suomen taholta. Tilanne tiivistyi vuoden aikana ja kiristyi vuoden 1939 kuluessa siihen pisteeseen, että Neuvostoliitto katsoi tarpeelliseksi aloittaa neuvottelut läntisen naapurinsa Suomen kanssa. Neuvostoliitto esitti maallemme aluevaltimuksia Karjalan kannaksella kuin myös Suomen lahdella olevien saarien saamiseksi Neuvostoliitolle. Neuvostoliitto pyysi Suomen hallitusta lähettämään korkean tason neuvottelukuntaa Moskovaan. Syyskuussa 1939 Suomen hallitus lähetti valtuuskunnan valtioneuvos JK Paasikiven johdolla Moskovaan. Neuvottelut jatkuivat usean otteeseen syksyn aikana, mutta myönteiseen lopputulokseen ei päästy. Sota alkoi 31.1939, kun Neuvostoliitto hyökkäsi maamme kaikilla rintamilla maahamme. YH on aika omalta kohdaltani. 10.10.1939 lähetti tuli herättämään minun työllä asunnostani, joka sijaitsi Heinäveden kunnan kirkon kylässä maanviljelijä Heikki Pesosen talossa. Hän toi liikekannalle määräyksen, jossa minut maamme satojen tuhansien nuorten tavoin määrättiin seuraavana aamuna tulemaan määrätylle kokoontumispaikalle – liikekannalle me oli alkanut. Minut määrättiin menemään kello 10 Heinäveden suojeluskunnan talolle ja ilmoittautumaan siellä oleville esimiehille. Välittömästi aamupäivällä 10.10.1939 Heinävetelähistä muodostettiin kaksi pioneerikomppaniaa. Minä joudun 33. pioneerikomppaniaan. Komppanian päälliköksi tuli luutnatti Einar Totro. Hän toimi sivillissä Karvion kanavapäällikkönä. Toisen komppanian päälliköksi määrättiin silloinen Heinäveden suojeluskunnan aluepäällikkö, kapteeni Julius Saaristo. Matka alkaa. Muistelen vain 33. pioneerikomppanian vaiheita, koska itse kuuluin siihen. Komppanioiden perustamisen ja määrättyjen puhuttelujen jälkeen saimme muutaman tunnin vapaata. Lähdin heti jättämään tervehdykseni ja hyvästi silloiselle tyttöystävälleni ja nykyiselle vaimolleni Iida Ropposelle, joka asui kirkon kylässä. Hänkin palveli sotien aikana Lottana ilmavalvontatehtävissä Heineveden kirkon tornissa. Tapaamisemme oli lyhyt, mutta sitäkin haikeampi. Komppaniamme lastattiin kuorma-autoihin ja verrattain suuren saattojoukon saattelemina läksimme kohti varkautta, missä oli lähi rautatieasema. Junakuljetusten järjestelyjen takia meidät majoitettiin ensimmäiseksi yöksi Rummukkalan kylän Jokiniemen taloon sekä Rummukkalan kansakouluun. Mielielä komppaniassamme oli apea. Kyselimme toisiltamme, mitä tästä tulee. Tuleeko sota vai ei? Meille kerrottiin päällystön taholta, että olemme menossa ylimääräisiin kertausharjoituksiin. Jonnekin päämäärää silloin ei kukaan vielä tiennyt. Seuraavana päivänä kuljetuksemme jatkui. Varkaudessa meidät lastattiin miehistökuljetusvaunuihin, mullivaunuihin, kuten niitä kutsuttiin. Ensimmäinen kuljetus oli lyhyt. Meidät purettiin Savonlinnasta junasta ja majoitettiin muutamaksi päiväksi Suumannin vaneritehtaan tiloihin. Lokakuun loppupuolella me lastattiin taas junaan ja matka jatkui kohti itää. Laatokan koulispuolella, alatun asemalla meidät purettiin junasta ja marssimme jatkui Hämeen koskelle, missä komppaneemme majoittui kansakouluun. Kaukana kotoa. Täällä, kaukana kotoa, vietimme koko YH ajan. Odottelimme tilanteen kehittymistä. Seurasimme jännittyneenä Moskovassa käytävien neuvottelujen kulkua. Mitä pitemmälle syksy kului ja neuvottelut kiristyivät, mieliala miesten keskuudessa jännittyi. Tajusimme, että sota ei ole vältettävissä. Erilaisia harjoituksia komppaniassa järjestettiin koko ajan. Miesten mielialoja pyrittiin pitämään korkealla erilaisten viihdytyksinä muu tilaisuuksia järjestämisellä. Vapaa-aikoina saimme liikkua vapaasti ja tutustua paikalliseen väestöön. Täytyy todeta, että paikallinen väestö suhtautui erittäin hyvin sinne majoitettuin pioneereihin. Paikkakunta oli meidän sotilaiden kannalta hyvin viihtyisä. Lähellä oli Harlun ynnä muuta tehtäiden työntekijöitä. Oli myöskin havaittavissa, että muutamat pojat tutustuivat seudun naispuolisiin asukkaisiin. Kuka tietää, vaikka joku ystävyyssyhdekin olisi siellä syntynyt. Mainittakoon, että Harluun kunnanlääkäri Maksimov oli meidän sotapoikien ystävä ja ymmärsi meidän tarpeitamme. Hän muutti Elimäelle ja asui sotien jälkeen korjalla hoitaen lääkärin ammattia. Tämän kirjoittajakin joutui käyttämään lapsia hänen vastaanotollaan. Marraskuun loppupuolella vaistosimme kaikki, että tilanne Suomen ja Neuvostoliiton välillä ei tule päättymään rauhanomaisesti. Viestit Moskovan neuvotteluista kielivät synkkiä tietoja. Moskovan herrat eivät luopuneet vaatimuksistaan, päinvastoin ne lisääntyivät ja lopulta katkesivat kokonaan. YH päättyi. Talvisota. 30.11.1939 oli ankea herätys. Heräsimme Hämeenkosken kansakoulussa aikaisin aamulla vihollisen lentokoneen ja valtavaan surinaan. Pommit, Lentopommit paukkuivat ja räjähdyksien äänet olivat sydämiä karmivia. Viholliskoneet pommittivat useiden laivuoden voimalla Hämeenkosken tehtaita ja Harlun taajamaa. Vahingot olivat suuret. Talvisota oli alkanut. Radiouutisista saimme kuulla karmean totuuden. Neuvottelut olivat päättyneet odotusten mukaisesti tuloksettomina. Suuri Neuvostoliitto aloitti sodan pientä Suomea vastaan. Olimme joutuneet raan hyökkäyksen kohteiksi maamme kaikilla rintamilla. Niin maalla, ilmassa kuin vesialueillammekin vihollinen hyökkäsi maatamme kohtaan tarkoituksenaan tuhota koko maa. Vallata se nopeasti. Paraatimarssi Helsinkiin kahdessa viikossa. 33. Kolmas pioneerikomppania. Kaikki synnyinpitäjäni nuoret miehet joutuivat myös tositoimiin vastustamaan vihollisvoimien hyökkäyksiä Laatokan koillispuolella Pitkärannan lohkolla. Osa komppanjastamme joutui välittömästi rintamalle johtavien teiden korjaustehtäviin ja uusien teiden rakentamistehtäviin. Vajaan kahden viikon sisällä tulivat ensimmäiset kaatuneet tuttuja kavereita. En halua mainita heidän nimiään. Osa komppaniastamme joutui seuraavana iltana hiihtomarssille. Suuntana oli Jänisjärvi. Hiihdimme koko yön. Ensin suistamoon saavuttuomme suuntasimme Soanlahdelle ja sieltä majoitumme Kiekuan kansakouluun. Hiihtomarssi oli minulle koko sotiemme ajan raskain. Matka oli useita kymmeniä kilometrejä ja keli oli erittäin huono. Itsenäisyyspäivää 6.12.1939 vietettiin hyvin koruttomasti Kiekuon kansakoulussa. Ehkä kaikki ajattelemme, mahtaneeko olla viimeinen itsenäisyyspäivä. Pakkas talvi. Talvi oli hyvin kova. Pakkasta oli jopa yli 30 astetta ja lunta paksulti. Niinpä yhteydenpito ja muu huolto rintamjoukkoihin oli vaikeaa. Pioneerien pääasiallisin tehtävä oli teiden kunnossapito, miinoittajien rakentaminen ja purkaminen. Muutamia mainitakseni. Vihdoin sekin osa komppaniaa, johon minä kuuluin, joutui lähtemään rintamalle. Karjalan korpitaisteluihin. Tehtävämme oli uusien huoltoteiden rakentaminen ja vanhojen teiden kunnossapito. Näitä tehtäviä teimme aivan vihollisen läheisyydessä. Koko ajan yötäpäivää olimme pääasessa teltoissa, mutta rintaman vakiinnuttua olimme majoitetut paikallisiin asuntoihin, joista asukkaat olivat evakuoitu välittömästi sodan alettua kotisuomeen. Joulu Muistan, kuinka vietimme joulua 1939 eräässä pienessä kylässä, jonka nimeä en muista. Yritimme tehdä niin kotoisen joulun kuin niissä olosuhteissa oli mahdollista. Löysimme jopa erään asunnon aitosta joulukinkun, jonka paistoimme. Näin saimme jouluaterian armeijan annosruokien lisäksi. Tunnelma oli ankeista oloista huolimatta juhlallinen. Kotoa oli saatu kenttäpostissa paketteja, joissa oli kynttilyitä. Kynttilät palaen, joululauluja laulaen, kotipaketteja availlen ja jouluruokien nauttien vietimme ensimmäistä joulua. Tunnelma oli juhlallisen haikea. Koti ikävä oli valtava, joskin se yritettiin salata. Kaikesta ankeudestaan huolimatta kaikui jouluvirsi. Enkeli taivaan lausui näin. Sitä se sota on kaikessa karmeudessaan ja inhottavuudessaan. Toiset taistelevat rintamalla, tappavat toisiaan. Toiset itkevät ikäväänsä ja viettävät joulujuhlaa laulaen joululauluja ja lukien jouluevankeliumia arki palaa. Joulun jälkeen aina tammikuun puolenvälin saakka tilanne tehtävinen minun osaltani jatkui entiseen tapaan. Rintamalinja kohdaltamme vakiintui ja vihollinen ei saavuttanut sanottavia menetyksiä sodan aikana. Tammikuun puolenvälin paikkeella eräänä päivänä tuli tieto, että muutamia entisiä suoliskuntaan kuuluvia siirretään Savon linnassa perustettavan 23. pioneeripataljoonaan ryhmäjohtajiksi. Minä olin yksi heistä. Kokoonnumme kompanian teltalle. Kalle Mikkonen määrättiin johtajaksi ja kuorma-autolla ajettiin lähimmälle rautatieasemalle ja siitä matkustaja junalla Savonlinnaan. Savonlinnan asemalta marssimme yhteiskoululle, missä oli määrä ilmoittautua komendantille. Majoutuspaikaksi oli määrätty Pääskulahdessa oleva Schaumannin vaneritehdas. Matka oli muutama kilometri ja meidät määrättiin menemään se marssien. Mutta johtajamme Kalle Mikkonen oli toista mieltä. Hän suuttui komendantille, joka oli sotelarvoltaan luutnantti. Mikkonen, joka oli aliupseri ja likaiseen lumipukuun pukeutunut pitkin ja partoinen huusi. Emme astu askeltakaan. Olemme rintamalta tulossa ja hyvin väsyneitä. Luutnantti hankkii meille kuljetuksen. Onko selvä? Välittömästi meille järjestyi kuorma-auto, mikä vei meidät perille kokoontumispaikkaan. Savollinnassa olimme kuukauden päivät. Olimme tyytyväisiä, saimme olla poissa tulimyrskystä, rintamalta. Savonlinnassa perustettiin neljä komppaniaa ja kolonnan käsittävä 23. pioneeripataljona. Varusmiehet oli koottu nuorista pioneerista, jotka tulivat koulutuskeskuksesta valtaosa korjalta. Joukkueen johtajat ja komppanian päälliköt olivat myöskin nuoria reservivänrikkejä ryhmäjohtajina toimivat etupäässä rintamalta tuudut ryhmäjohtajat. Pataljonan komentajaksi oli määrätty luutnantti Aarne Siitonen, äitini sisaren poika. Minun ensimmäinen serkkuni. Joukkueeseen, johon minä kuuluin, määrättiin joukkuejohtajaksi Vänrikki Rafael Grafu Rajas, samaa ikäluokkaa kanssani. Perustettiin sota-aikaan sopeutuvat yksiköt. Pioneerikomppanjat joukkoineen, ryhmineen ja huoltojoukkoineen, en muista kuka Vänrikki oli sen komppanian päällikkönä, johon itse kuului ryhmänjohtajana. Koulutus oli pioneerikoulutusta, ryhmän, joukkueen ja komppanian koulusta sekä yhteistoimintaharjoituksia. Koulutus oli kovaa. Sanottiin, että hiki verta. Sanonta tarkoitti sitä, että mitä kovempaa harjoittelu oli, sitä kovempi kunto tulee ja sotilastaito paranee ja sitten kun joutuu rintamalle, pystyy paremmin kestämään kovatkin kokemukset. Viime mainitun tulimme myöhemmin kokemaan nahoissamme. Näin harjoittelimme pääpainon ollessa yhteistoimintaharjoituksissa noin kuukauden ajan. Iltalomaakin oli. Olihan meillä toki vapaa-aikaakin. Illat olivat suhteellisen vapaita. Saimme hyvin höylisti iltalomaa, jonka vietimme Savonlinnan kahviloissa pääosin. Kahviloissa ja ravintoloissa oli olut oikeudet, kolmas olutta. Meille sotilalle tarjottiin olutta vain joukkueen johtajan allekirjoittamalla lupalapulla. Joukkuessamme ei ollut vaikeuksia tämän suhteen. Savonlinnan aikana sattui hiukan ikäviäkin kommelluksia vapaa-aikana. Muutamat liikaa juhlineet saatiin lunastaa seuraavan aamuna poliisin hoivista pehkuilta. Pieniä hairahduksia katsottiin paljon läpi sormien eikä sotaoikeuteen ketään laitettu. Kotilomakin oli tarpeen. Entä kotilomat? En oikein muista, kuinka paljon kotilomia myönnettiin, mutta rintamalla olleelle niitä pyrittiin järjestämään. Minäkin sain muutaman päivän kotiloman, kun rohkenin sitä anoa. Syytkin olivat pätevät. Tyttökaveri jäi ikävissään itkemään Heinävenen kirkolle, kun lähdin sotaan. Lomakin järjestyi helposti. Olihan loman myöntäjänä tuttu kaveri, serkku kuten taisin kavereille leuhkia. Loma myönnettiin, olivatpa syyt pätevät tai eivät. Matkustin tyttöni luo heinävedelle. Vietin hänen luonaan koko loman, en käynyt edes äitiäni katsomassa. Yhdessä kävimme muutamana yönä Heinävenen kirkon tornissa, hänen lottavuorollaan ilmavalvonnassa. Ei hälytyksiä, ei viholliskoneiden ääniä, mutta meillä oli mielessä muut asiat. Suunnittelimme jossakin harmaassa tulevaisuudessa mahdollisesti tulevaa yhteiselämää. Suunnittelimme avioliittoa. Päätimme hankkia kaksi lasta. Heille suunnittelemme jo nimetkin valmiiksi. Tytön nimi on Kaija ja pojan nimi Keijo. Taisimme suunnitella heille jo ammatitkin. Pojalle suunnittelemme lentokapteenin uraa. Tytölle emme taineet suunnitella ammattia, kuten nämä suunnitelmat toteutuivat, selviää myöhemmin. Loma loppui aikanaan ja täytyy palata joukkoosastoon, jonka koulutusaika alkoi olla lopussa. Elimme tuolloin helmikuun puolta väliä 1940. Taas matkaan. Koulutuskausi päättyi. 23. pyöneripataloina lastattiin junaan Savonlinnan asemalla komppanian päälliköinä toimivat Vänrikki Esko Kotilainen, joka oli lapsuuteni kaveri Heinävedeltä, ja Gustafsson Kouolasta. Toisia en muista nimeltä. Pataljoonaa komensi aikaisemmin mainittu serkkupoika luutanti Arne Siitonen. Juna vei mennä Laatokan pohjoispuolelle Wärtsilän suuntaan. En muista, millä asemalla junna purettiin. Joudumme aivan rintaman läheisyyteen, Tehtävänämme oli pitää huoltotiet rintamalta kotisuomeen lumesta vapaina lohkollamme. Tehtävä oli vaikea. Lunta satoi paljon ja pakkaset olivat kovat. Sillä lohkolla ei viivytty kauan, ehkä viikon päivät. Rintama murtuu. Helmikuun puolivälin jälkeen rintama murtui Karjalan kannaksella summan lohkolla. Vihollisen painostus oli kova. Hyökkäykset tapahtuivat kaikkien aseiden voimin. Panssarivaunoja oli useita kymmeniä. Tykistä tuli oli valtava. Sen tukemana vihollisjoukot hyökkäsivät useiden divisioonien voiman ja saivat rintaman murtumaan myöskin summan lohkolla. Täällä käytiin koko Karjalan kannaksen ankarimmat taistelut. Molotovin koktail. Tuohon helvetilliseen tulimereen pataljonamme heitettiin. Kuljetusuna purettiin, en muista asemaa, mutta mahdollisimman lähellä rintamaa se kuitenkin tapahtui. Summankin lohkolla jouduttiin suuressa määrin panssaritorjuntaa. Torjuntaa teimme pääosin polttopulloin, Molotovin koktoil, kuten polttopulloja nimitettiin. Polttopullo oli puolen pullo, johon oli laitettu herkästi syttyvää polttoainetta. Ulkopuolella oli sytytyslaite, sitten hiivittiin kovassa vihollisen tulimeressä panssarivaunun lähelle, heittomatkan päähän. raapastiin sytytin tuleen ja heitettiin polttopullo panssarivaunun herkimpiä ja helpommin syttyviä kohteita kohti. Ja kun polttopullo osui, panssarivaunu syttyi palamaan ja teki siitä liikuntakyvyttömän. Vaunusta pois miehistö listettiin käsituliasein. Toinen panssarintorjuntamenetelmä oli omatekoisilla kasapanoksilla tuhoaminen. Kasapanos heitettiin sytytettynä vaunuun ja räjähtäessään se tuhosi vaunun. Pioneerien tehtävänä oli myös panssarimiinotteiden laittaminen maastoon. Murroston teiden ja kapeikkojen suunnissa. Kevyempien miinotteiden, kuten putki- ja taistelumiinojen ansojen laitto vihollisen etenemisen hidastamiseksi. Hyvin usein tuli armeijakunnasta määräys, että pioneerikomppania tai pioneerijoukkue oli alistettava taisteleville jalkaväkijoukoille, yleensä jalkaväkikomppanioille. Tehtävä määriteltiin tarkasti pioneerialaa käsittäviin tehtäviin. Jalkaväkijoukkojen komentajat ja päälliköt eivät kunnioittaneet tehtävämääräyksiä, vaan pioneerit joutuivat taistelemaan jalkaväkimisten kanssa, yleensä kiväärimiehenä. Tappiot olivat kohtuuttomat, eiväthän pioneerit olleet saaneet jalkaväkikoulutusta. Sota jatkui rajuna. Vihollinen hyökkäsi kaikin käytettävissä olevin voimin. Tappiot olivat molemmin puolin suuret. Vihollisen tappiot hyökkävänä osapuolena olivat tietenkin moninkertaiset. En käy kuvaamaan päivittäisiä tapahtumia taistelujen kulusta. Enkä varmaan muistaisikaan. Erään tapahtuman kerron kuitenkin, se kuvaa selvästi, millaisiin välineen suomalaiset taistelivat moninkymmenkertaista vihollista vastaan. Eräänä helmikuun yönä tuli ryhmäni mies, Emil Konttinen, luokseni ja pyysi saada mennä viemään rautakangen lähellä surraavan hyökkäysvaunan telaketujen väliin. Tarkoitus oli näin tuhota panssarivaunu. Mietin hiukan, enkä antanut lupaa, katsoin tehtävän hänelle liian vaaralliseksi. Taaksepäin. Komppaniemme joutui perääntymään toisten summan lohkolla olevien joukko-osastojen mukana. Peräännyttiin jokaisesta maastokohdasta taistellen. Esimerkkinä pioneerien virheellisestä toiminnasta kerron tapauksen. Pioneerit miinoittivat eräänemänä panssarimiinoilla perääntyvien joukkojen jälkeen maastoa estääkseen vihollisen panssarivaunujen tulon tai hidastaakseen niitä. Tehtävästä vastaava joukkueen johtaja laitatti panssarimiinoihin sytyttimet paikoilleen varastopaikassa. Toiset pioneerit kantoivat sytyttimin varustetut miinat paikoilleen. Näin ei missään tapauksessa olisi saanut tehdä, vaan miinat olisi pitänyt varustaa sytyttimin vasta kun ne oli asetettu maastoon paikoilleen. Tapaus kävi näin. Pioneeri kantoi näitä sytyttimin varustettuja miinoja, miinat molemmissa käsissään – Häntä vastaan tuli pimeällä polulla erään jalkaväkikomppanian päällikkö ja muutamia muita miehiä. Sattui niin ikävästi, että pioneeri kaatui juuri näiden kohdalla ja miinat räjähtivät. Viisi henkilöä kuoli silmänräpäyksessä. Sanotaan, että kuoleehan ihmisiä sodassa. Näinhän se on, mutta yhtään ei saisi kuolla turhaan. Yksikkömme joutui toisten joukkojen tavoin perääntymään peron, säiniön ja Ihantalan kautta Juustilan suluille Saimaan kanavalla. Kovien taistelujen uuvuttamina. Paljon olisi muistissani kerrottavaa tältäkin matkalta, kerron kaksi tapahtumaa. Peron naulatehtaan lähettyvillä olimme majoitettuna erääseen suurehkoon kartanoon. Pataljonamme sai täydennysjoukkoja, he olivat vanhempaa ikäluokkaa, nostomiehiä. Olivat ensikosketuksessa rintamaan. Täällä kartanossa vietimme helmikuun lopun päiviä. Vihollinen oli aika lähellä. Jopa kiväärin luodit paukkuivat seiniin. Sisällä vanhemmat rintamamiehet pelasivat korttia välittämättä tukalasta tilanteesta mitään. Ja juuri tulleet täydennysmiehet itkivät. Eivät vielä olleet voittaneet pelkoaan. Tottuivathan hekin myöhemmin. Toinen tapaus. Olimme Ihan maastossa, niin sanotun neljännen tien risteyksen maastossa. Pataljonan komentaja antoi käskyn erään komppanien päällikölle miinoittaa panssarimiinoilla maastotien suunnassa. Oli nimittäin odotettavissa vihollisen suuri panssarivaunon hyökkäys seuraavana aamuna. Tehtävän saanut Vänrikki ilmestyi seuraavana aamuna komentopaikalle ja ilmoitti komentajalle, ettei saanut miinoitettua maastoa. Komentajan kysymykseen, mikä oli syy? Vänrikki vastasi, maa on niin jäässä, ettei saa miinoille kuoppia komentaja kertoi minulle rauhan tultua, että silloin hän itki. Tarkoitus oli, että kuorma-autollinen panssarimiinoja kylvetään, siis levitetään alueelle ilman kuoppia. Hän ihmetteli, ettei Venrikki sitä ymmärtänyt. hän siinä sitten kävi, että vihollisen panssarivaunut pääsivät etenemään tuhoisin seurauksin. Ei meillä ollut panssarintorjunta tykkejä. Kaikista huolimatta sota jatkui. Joukot hupanivat meidänkin yksiköstä. Jouduimme samassa maastossa ilman pataljoonamme lupaa taistelemaan jalkaväkimiesten rinnalla. Meidät vaan komennettiin taistelurintamaan, sillä vihollisen painostus oli kova. Kuka meidät komensi? Jalkaväkiyksiköiden johtajat.